Aina silloin tällöin törmää väitteeseen, että yritysarkkitehtuuri on vain kuluerä eikä siitä oikeasti ole mitään hyötyä. Mitä sinä näet tämän asian? Itsekin olen vastaaviin pohdintoihin törmännyt joskus. Ja yritysarkkitehtuurityön haaste on ehkä se, että niiden hyötyjen osoittaminen on usein tosi pitkäjänteistä. Eli mä itse käytän tällaisia vertauksia, että yritysarkkitehtuurin suurimmat hyödyt on siinä, että tehdään oikeita asioita ja tehdään asioita oikein. Eli yritys valitsee ne kehitysaiheet, mihin lähtee mukaan ja tekee ne hyvin loppuun asti. Ja on tosi vaikeaa mitata sitä, mikä on hinta virheelle, jota ei tapahtunut. Se on yksi näkökulma, minkä takia yritysarkkitehtuurin business casein laskeminen on tosi vaikeaa.